No niin, mä oon täällä Juuso Simpasen kanssa Äkäslompolon suolla. Onko se 4 päivää kisaa? 4 päivää kisaa, joo. Näyttää lupailla aika lämmintä keliä. Nyt näyttää helle lukemia. Katsotaan, miten selviydytään. Joo, sulla on tämä hyvä toppatakki tästä nyt pientä. Pitää totutella vähän lämpöä. Joo, kyllä tässäkin tulee vaikka ihan juoksukamoissa. Mutta joo, mun mielestä olisi hyvä puhua vähän sitä reitistä, kun aika vähän on semmoista matskua tämmöiseltä kärkijuoksijoilta tai tavallaan juoksijoilta, jotka tavoittelee podiumia. Niin jos siltä perspektiiviltä käy tässä kisareitti vähän läpi. Joo. Ja jos aloitetaan siitä, mikä sun tavoite nyt on tähän kisaan, että mikä on se ajan kärkipää? Joo, mä olin siis 4 vuotta sitten edellisen kerran juoksin tän 100-mailisen ja silloin juoksin 16.44. Ja no on pieniä haasteita siinä reitillä, mutta ihan semmoinen suht onnistunut suoritus. Ja sitten olisiko ollut seuraavan vuonna toi slovakialainen Priaska kävi rikkomassa sen mun enkan vartilla ja se on nyt siis 16.28. Ja se on ehkä semmoinen targetti, mitä lähden hakemaan tänä vuonna. Joo, mitä sun mielestä sun pitää tehdä eri tavalla, että tulee tommonen aikaparannus sun entiseen aikaan? Mä ajattelen, että ihan perusjuttujen optimointi, että saadaan se nesteytys pidettyä hanskassa ja energiaa syötyä alusta loppuun hyvällä tahilla. Ja, varmasti se nesteytys on se iso juttu, koska se vaikuttaa kaikkeen sitten loppupeleissä. Että sit jos nestevajaus alkaa vaivata, niin energiaimeytyminenkin on vaikeaa. Että se on se ykkösprioriteetti ja sitä kautta saa pidettyä sitä vauhtiakin varmasti hyvänä siellä loppuun asti. Joo. Nyt kun on koko ajan nämä säätietotukset tässä lupaa kuumempaa keliä, niin onko se vaikuttanut mitenkään sun suunnitelmiin, että otat sä enemmän vettä tai juot sä enemmän tai mitään muuta konkreettista? Joo, kyllä mä oon miettinyt sitä, että koitan viilentää siellä kohdissa, kun on varmasti ne lämpimimmät kohdat kisassa ja varmasti otan sitten enemmän nestettä, mikä oli alkuperäinen suunnitelma. Että mä mietin, että varsinkin siinä kuumimpaan aikaan päivästä niin yli litra tunnissa voi hyvinkin upota, että siihen on hyvä varautua, että on sitä nestettä riittävästi niille pitkille väleille. Mä kyselin tuossa aamulla Eijalta, että miten tämmöinen keli vaikuttaa tuloksiin, niin se arvioi, että semmoinen 10-25% hidastuu verrattuna siihen, että olisi optimisää. Ja näin pitkällä matkalla se on jo aika iso määrä aikaa, että kannattaa ehkä käyttää vähän sitä aikaa siihen lämmön kanssa kikkailuun ja se varmaan maksaa itse takaisin. Okay. Mun tavoite, mä viime vuonna juoksin 20 tuntia 20 minuuttia, että siitä olisi hyvä saada se vähintään se 20 minuuttia pois. Ja sen pitäisi melkein tulla jo sillä, että tekisi parempia huoltoja. Et mä en erityisesti keskittynyt viime vuonna, kun ei meillä ollut mitään kummempaa suunnitelmaa. Että viime vuonna oli se aika rutiinijuoksu, että kun mennään juoksemaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Niin se, että vähän viilaa tommosia pikkuasioita, niin mielestäni tulee aika helposti jo siitä. Ja sitten siitä, että ei olisi mitään varvas- tai nilkkaongelmia, niin kuin mulla viime vuonna aika pahat ongelmat aika alusta. Niin sillä jo pelkästään pitäisi löytyä tommonen aika ja hyvänä päivänä pitäisi löytyä sitten vielä lisääkin, mutta harvoin nämä kisat menee ihan silleen täydellisesti näin pitkät ja tommosessa olosuhteessa vielä, että kyllä munkin pitää keskittyä ihan tosissaan siihen juomiseen ja muuhun. Mutta miten sitten se reitti, niin siinä mulla ainakin päässä se eka segmentti on sitä lähdöstä sinne Ketomellaan. Ja se lähtee aika nopeasti, niin mitäs mieltä saat siitä ekasta pätkästä? Joo, mä ajattelin, että se eka 30 on varmaan kisan nopein pätkä, että siinä kuitenkin juostaan se eka 5 kilsaa ihan asfalttiin ja sitten tulee 5 kilsaa hiekkatietä ja sitten lähdetään nousemaan semmoista suht pitkää loivaa nousua sinne Pyhäkerron päälle. Se on varmasti yksi kisan pisin nousu, mutta se on suht kuitenkin juostavaa, ettei ole mitään kovin jyrkkää kulmaa. Ja sitten oikeastaan senkin jälkeen niin siinä tulee tosi pitkä alamäkipätkä sinne lähelle Ketomellaa ja sitten semmoista tasaisempaa juurakkopolkua sitten sinne Ketomella huoltoon. Et se on itse ajattelen, että se on varmasti nopein pätkä heti siihen alkuun. Joo, ja mitäs sitten se asfalttipätkä, mä katsoin viime vuoden ajoista, mulla oli mun mielestä jotain 4.45 keskiaika siinä. Niin mitäs nopea tarkoittaa sun vauhdilla siinä? No varmaan siinä eka huolto on, niin sinne 4 minuutin paikkeelle se vauhti varmasti menee, että se asfalttipätkä 4 tai jopa vähän allekin ja sitten se
hiekkatie, sehän on vähän semmoista kumpuilevaa hiekkatietä, niin siinä se vauhti hidastuu, mutta sinne vähän 4 päälle se varmaan menee sinne ekaan mustavarahuoltoon. Joo, mä itse menin sen ekan nousu ehkä vähän turhankin varovaisesti, että niin mä kävelin sitä aika ison osan ja niin vähän silleen chillailin siinä alussa, kun eikä tiennyt miten kaikki toimii, mutta niin, että tänä vuonna varmaan pitää vähän reippaammin mennessä. Että, niin. Se on kyllä semmoinen, että siinä kannattaa ilmaiset minuutit ottaa pois, mutta ei siinä kuitenkaan mitenkään hölmösti kannattaa höntyillä myöskään. Että se on kuitenkin pitkä matka edessä ja siinä on suht lämmin kohta just kun aloitetaan 1 päivällä ja siitä se kuumenee sinne niin kuin 5-6 alkuiltaan asti. Niin, että ei ainakaan niin ylikuumenna kroppaa siinä heti alkuun. Joo, ja mun mielestä seuraava pätkästä Ketomellasta Pallakselle niin on mun mielestä niin kuin ehkä kisan toisiksi suurin haaste niin kuin tällä kelillä nyt, niin millä ajatuksella siinä lähdet? Joo, se on pitkä väli, 34 kilsaa taitaa tulla siihen ja no siinä oikeastaan Ketomellasta kun lähtee, siinä on aika nopeita kilsoja heti alkuun, mutta sit se aika nopeasti siirtyy semmoiseen aika kivikkoiseen ja ylämäkivoittoiseen pätkään, että siinä Ketomellahan on siellä aika niin kuin alhaalla ja sitten Pallashan taitaa olla jossain 400 metrissä ehkä, että siinä niin kuin tulee selkeästi ylämäkivoittoinen reitti sinne. Ja sitten siinä on niin kuin aika huonosti nestettä saatavilla, että siihen kannattaa varautua, että ottaa oikeasti reilusti nestettä sieltä Ketomellasta, että mullakin arviolta se noin 3,5 tuntia menisi sille välille, niin senkin mukaan voi laskea sit niinku sitä nestettä, että jos mullakin niinku melkein litraa tunnissa, niin aika paljon saa varata sitä nestettä sille välille. Joo, mulla menee siihen varmaan vähän yli 4 tuntia, että niinku se on aika mahdotonta kantaa niinku mun mielestä semmoista määrää nestettä, että se niinku tulee loppumaan, ellei sitä täydennästi jostain puroista. Ja eilen kun oltiin Noksun kanssa lenkeillä, niin se varoitteli sitä, että niinku ne luonnonveret ollut vähän niinku epämääräisiä tänä vuonna, että se niinku suositteli sitä käyttää niinku ihan viimeisenä hätäkeinona. Mutta kannattaa melkein kyllä varautua, että jonkunnäköistä nestehukkaa syntyy siinä, että se pitää sitten jossain vaiheessa korjata niinku mahdollisimman pian varmaan. Kyllä, joo. Että se tällä kerralla kyllä niinku huolestuttaa mua niinku logistisesti niinku eniten toi pätkä. Joo. Joo, mutta siinä on ehkä semmoinen pätkä, että ei niinku missään nimessä kannata lähteä höntyilemään tai tuijottaa sitä niinku niitä kilsavauhteja, että se on niinku varmasti hitain pätkä reitillä ja ottaa sen niinku suht rauhassa, että sitten jää voimia sinne tuleville vähän nopeammille pätkille. Joo, pitää olla kärsivällinen ja sitten on se Pallaksen huolto, mikä niinku kans aika tärkeä huolto tuon pätkän jälkeen, että se kans varmaan tehdään huolella sillä, että saa tankattua siinä mitä tarvii. Joo. Ja ehkä sekin niinku, ehkä hyvä huomioida siinä, että sen jälkeen sitten on semmoista tosi hidasta pätkää siellä metsässä sitten, että se Pallaksen huolto on just, että siinä on hyvä tankata sitä ehkä vähän enemmänkin kuin normaalisti, koska siinä ei sitä tule kuitenkaan vedetty hirveällä tehoilla sitten niinku. Joo, ja sitten niinku Pallakselta kun lähdetään, niin se maasto muuttuu aika totaalisesti, että mennään sinne metsän siimekseen ja on semmoista tosi juurakko-viidakkoa se niinku polku. Siinä on aika hitaita kilsoja varmasti tulee, mutta se on niinku alkuun ehkä 4 kilsaa vähän semmoista alamäkivoittoista Pallaksen jälkeen ja sit se lähtee nousee sinne Lommoltunturille, mikä on aika semmoista teknistä kivikkoista polkua. Ei mitään kovin jyrkkää, mutta siinä on vaikea saada semmoista niinku hyvää juoksurytmiä. Et siinä tulee kyllä tosi hitaita kilsoja väkisinkin. Joo, ja se on tosi iso kontrasti, koska sen Pallaksen niinku lasku sinne ja sit siitä heti ulos niin on semmoista ihan tosi helppoa, tosi kovaa, että sulla on hyvä fiilis, että menee hirveät vauhtiin ja kilsat kuluu ja sitten yhtäkkiä sä oot siellä niinku suossa ja pikkupolulla ja ei kulje mihinkään. Että kilsa niinku vauhdit varmaan niinku tuplaantuu siinä ja sit se kestää tosi pitkään, että se tuntuu, että ei etene yhtään mihinkään. Et henkisesti se pitää, jos senkin tietää etukäteen, että se oli mulle vähän ehkä ylläri viime vuonna, että ei vitsi, että tässä on tämmöistä niinku juttu, että just kun pääs vauhtiin, niin sitten taas niinku jarrut päällä. Ja... Se on niinku Pallakselta kun lähdetään, niin about kilsa siinä on semmoista helppoa ja sitten se alkaa heti semmonen juurakko rymy ja sitten sen jälkeen se jatkuu noin 19 kilsaa sitä samaa ja sitten vikakilsa sinne Rauhala-huoltoon taas helpompaa. Niin se on sitten siellä metsässä niinku hyttysten niin keskellä se Rauhala-huolto ja sitten sen jälkeen sitten niinku asfalttipätkää. Ja sitten me eilen tehtiin tosiaan se
pätkä siitä sen Peurakaltioon, niin Joo. se on niin tuoreena mielessä, niin mitäs siitä jää mieleen? Joo, siinä Rauhalan jälkeen siinä tulee noin 3 kilsaa asfalttia, että se on nopea. Ja siinä oikeastaan kun käännetään polullekin, niin siinä on 2-3 kilsaa tosi nopeata ja helppoa, että siinä saa nopeita kilsoja. Sitten se muuttuu semmoisen aika pieneksi kiemurtelevaksi poluksi. Ei mitään superteknistä, mutta ei siinäkään niinku pysty kovin reippaalla vauhdilla juoksemaan, että se on vähän semmoista niinku hakemista ja niinku ei pysty kovin rennosti juokseen, mutta siinä on semmoisia loivia nousuja ja laskuja, että ei mitään kovin haastavaa, mutta ei ne kilsavauhdit siinä päätä huimaa kuitenkaan. Että. Joo. Ja sitten tullaan siitä Peurakaltioon ja sitten siitä ehkä alkaa vähän niinku easympää pätkää. Joo. Muistaakseni. Ja sitten siitä sinne Ylläsjärvelle on niinku se. Joo, Peurakaltiot Ylläsjärvelle on tosi nopeeta. Että siinä tulee pieniä kumpuilevia päkiä, mutta muutenhan se on tosi paljon semmoista vanhaa metsäautotietä, nopeata juostavaa ja sitten semmoista suht tasasta kivikkoista polkua. Että tää on vähän niinku latopohjia myöskin. Siinä saa kyllä nopeat kilsaa, jos vain jalkoja riittää vielä juosta. Joo, mulla oli siinä pätkä oli viime vuonna ihan kivaa vielä. Ja sitten se semmoisen pienen mokan tein, kyllä siinä mentiin niin kovaa sitten, että mä luulen, että siinä vähän unohtui syödä ja juoda ja sitten se on siinä kesken lyötä, että niinku ei silleen tee hirveästi mielikäs syödä. Ja sitten se kostautui aika pahasti sitten niin siinä Ylläksen nousussa, että se Ylläksen ihan loppu siinä sitten kun ruvetaan kiivetä sen Ylläkseen, niin se oli mulle niinku viime vuonna kaikista vaativin, niin sitten kun energiat oli hyytynyt siihen, että pitää nyt koittaa varautua vähän enemmän, että olisi vähän enemmän tavaraa tankissa siinä vaiheessa. Että se Ylläksen nousu on aika tiukka, siis siinä tulee alkuun heti aika jyrkkää kulmaa. Se on semmoista laskettelurinteen pohjaa, hiekkapohjasta, pientä kiveä. Sitten se toinen puolikas ehkä noususta niin on semmoista rakkakivikkoa, missä on aika hankala saada juoksua alle, että se menee niin kuin varmasti monella kävelyksi sitten se nousu. Se oli mulla ihan hoipertelu, että ei sitä niin ollut edes kävely, että se oli semmoista kuojumista. Mutta sitten kun pääsi ylös, niin sitten oli ihan heti taas voimissaan. Sieltähän huipulla alkaa semmoinen tosi nopea hiekkatie käytännössä, mitä juostaan sitten huoltotietä alas sieltä. Siinä toki saa niinku reidet hajotettua aika pahasti, jos tykittelee sen, mutta siinä saa kyllä nopeat kilsoja sitten sieltä Ylläkseltä kun lasketellaan. Joo, siinä mä saan taas hyvän niin kuin fiiliksen päälle ja otin kellokkaasta joku ihan pullo mehua ja sitten sinne Pirunkuruun ja se ei niinku mulle niinku ollut, meni tosi silleen, se oli niin lyhyt ja viimeinen nousu, että se nousi niinku siinä hurmiossa ihan huomaamatta. Ja sitten on se pitkä alamäki sinne maaliin, mikä mulle vähän haastaa. Mulla on niin kovat kivut kyllä jaloissa siinä, että se ei niinku oikein kulkenut niinku pitäisi, mutta mitäs siinä on voisi sitten kanssa päästellä menemään aika hyvin. Joo, no Pirunkuru se on viimeinen nousu, että siinä voi mun mielestä alkaa ottaa jo ihan kunnolla viimeiset mehut irti ja sitten muistaa sen, että sieltä Kesängin huipulta Pirunkurun jälkeen on 7 kilsaa maaliin ja suurin osa alamäkeä, että se on niinku nopea se loppu, että sit vaan siinä voi ottaa vähän niinku tuhoaa viimeiset lihassolut sieltä jaloista, että voi tykitellä sitä alamäkeä ihan reippaalla tahilla. Joo. Se on niinku Kesängiltä kun lasketellaan, niin suht loivaa se alamäki, mutta semmoista kivikkoista polkua, että siinä saa katsoa tarkasti mihin jalat laittaa. Joo, periaatteessa ihan mukava niin lopetuskisalle. Voi olla tosi hyväkin, jos kulkee yhtään siinä. Kyllä. Kiitos. Niin, Juuso, sä oot noilla VJ:n kengillä juossut monta vuotta ja mäkin oon niillä juossut varmaan 10 vuotta. Ja alun perin niin löysin nämä legendaariset Airokit, niin kuin varmaan moni muukin. Ja ihastuin niihin tosi paljon ja jopa siinä määrin olla myymään niitä Espanjassa. Nämä on ihan huikeat kengät, näitä pitää saada maailmalle. Ja sen jälkeen on varmaan melkein kaikilla niiden polkumalleilla juossut ja nähnyt miten ne on kehittynyt tässä näin. Niin mitäs sun VJ-ura on alkanut? Joo, 2023 oli ensimmäinen vuosi. Nyt tää on kolmas kausi tässä VJ-urheilijana. Ja oikeastaan heti lähdettiin, kun sinne Kirtin soppariin lähdettiin kehittelemään uutta mallia ja siitä tuli sitten toi Lightspeed, mikä viime vuoden keväällä julkaistiin ulos markkinoille. Ja
semmoinen niinku kisakenkätyyppinen, mikä alun perin oli suunnitelma, että se olisi niinku pitkille matkoille semmoinen nopea kisakenkä. Ja sitten sen jälkeen ollaankin sitten kehitelty ja mietitty vähän uudenlaisia erityyppisiä malleja tuohon mukaan. Ja nyt ehkä suosikkikenkä, millä on viimeiset kisat juossut, niin on toi Ultra 3, mikä on vähän järempi pohja ja vaimennetumpi kenkä ja pikkusen hengittävämpi päällinen. Joo, eli tämä kenkä, mikä mullakin tässä on jalassa. Kyllä. Jep. Ja sitten viime vuonna tuli myös toi Max 2, mikä on itselle ehkä semmoinen niinku suosikki treenikenkä, semmoinen perus luottokenkä, minkä voi laittaa melkein mihin vaan jalkaan ja se niinku toimii erinomaisesti. Joo. Mä oon joskus kuvannut näitä kenkiä silleen, että se Lightspeed on ehkä tämmöinen niin Ferrari, että on tosi kiva laittaa jalkaan niin silloin tällä ja niin tuntuu heti tosi nopealta ja niin kuin mun mielestä on tosi hyvä katukenkäkin. Mutta ei se välttämättä ole niin se paras niin päivittäinen niin kenkä, että sitten tarvitsee Volkswagenin sinne talliin kanssa sitten. Sillä on kivasti mennä kauppaan ja vähän enemmän tilaa ja kaikkea, että se on niin kuin joka paikka höydellä sitten. Tää on mun mielestä niin kuin ihan huikea tämmöinen pitkän kisakenkä. Et siinä on niinku isompi vaimennus, kuitenkin tämmöistä niinku hyvää niinku nopeata foamia ja tää toebox on musta niinku ihan niinku mahtavaa, siinä on tosi paljon tilaa. Ja sit se kenkä kuitenkin niinku ei heilu tuossa jalassa ihan älyttömästi. Joo, mikä ehkä tossa niinku on mun mielestä onnistunut tosi hyvin, että siinä on just tonne päkiälle ja varpaille tosi hyvin tilaa, mutta sit kuitenkin se pysyy kantapää ja se niinku jalka siellä hyvin lukittuna, että se ei pääse liikkumaan se jalka siellä yhtään. Joo, ja sitten hyvin hengittävä ollainen niin tää päällys tässä näin. Ja mulla tosiaan oli aika pahat varvasongelmat viime vuoden kisasta täällä näin, että mulla oli vähän liian pienet kengät ja niin kuin vähän, no niin koosta se nyt oli edellinen kiinni, että näillä niin kuin luulisi menevän todella paljon paremmin, että olen tosi tyytyväinen kyllä näihin. Ja siis on saatu pidettyä tosi kevyenä toi kenkä, mutta silti se kestää, että mäkin olen jossut jollain pareilla niin selkeästi 1500 kilsaakin ja se niin kuin silti pysyy ihan hyvässä kunnossa, että niin kuin tosi kestäviä materiaaleja. Joo, ja niissä joissakin kengässä on käytetty kevlaria ja tämmöistä, että niin kuin selvästi on tämä kestävyys ollut yksi design-elementti tässä näin, että joo, kyllä ne saa luonkin keskeistä, koska kengät aika niin kuin hinnakkaita kuitenkin, jos juoksee niin paljon kuin sinä, niin niitä varmaan niin kuin kuluisi muuta niin kuin aika paljon. Että. Joo, hienoja kenkiä ja kiva, että tämmöisiä tulee Suomesta ja niillä on hyvä tausta siinä niin kuin suunnistusjutussa. Ja sieltä selvästi tämmöisiä niin kuin design-elementtejä, mitkä on tässä niin kuin ainakin 10 vuotta pysynyt mukana. Että se filosofia on ollut tehdä niin kuin nopeita, kevyitä kenkiä, jotka on ketteriä tuolla umpimetsässäkin. Ja nyt vähän näitä trail-elementtejä enemmän mukaan. Että niin kuin hyvät perinteet. Joo, pakko sanoa kyllä, että niin on ihan mahtavaa, että on vielä tämmöinen suomalainen valmistaja, ketkä tekee oikeasti tosi kilpailukykyisiä kenkiä ton polkupuolelle. Joo. Suunnistuksen puolellahan VJ taitaa olla ihan ylivoimainen markkinajohtaja. Joo. Sitten polkupuolellekin, niin sieltä löytyy ihan loistavia vaihtoehtoja sitten. Joo, että toistaiseksi on salainen ase niin kyllä trail-puolella, että kaikki suomalaiset tietää, mutta kaikki muut maailmalla ei välttämättä ihan vielä niin kuin tässä niin kuin trendissä mukana. Kyllä. Joo, kovat kiitokset VJ:lle hyvästä työstä ja perjantaina nähdään, miten kikkokengät toimii kisassa. Kyllä. All right. Ihme laite, kun tää ruutu ei kerro mitään, että tää vilkuttelee jotain edelleenkin. Viimeisen